No niin, ja sitten mennään heavy metalliin. Nyt puhutaan ihan tyypillisestä heavy metallista, mutta aloitetaan niin kuin bändin esittely. Bändihän on nimeltään Maule Kanadasta, Vancouverista. Soittaa tyypillistä heavy metallia. Verokkibändinä, jos pitäisi verrata, niin no, Iron Maiden. Ihan Iron Maidenin 80-luvun alkupuolelle levy. Sanotaan, että Power Slavein jälkeen 4 seuraava Iron Maiden niin on aika lailla samanlaista kuin tämä. Ja Demon ovat tehneet, tai siis perustettuhan bändi on 2017. Ja livenä members, eli bändin jäsenet, bassossa King of Bones, nämä on näitä nimiä taas, rummussa Eddie Doomin Rimium, ja toinen kitarassa on sitten Danny Danzo Codardo, ja laulaja kitaristi on rytminen kitaristi ja laulaja vokaalisti on Jacob Rightle of Steel Wheel. No joo. Ja niin kuin sanoin, niin bändi on aika paljon niin kuin esimerkiksi tämä Maule. Niin tämä ensimmäinen biisi tällä levyllä. Tämä Evil Eye. Evil Eye, niin siinä on hyvin paljon semmoista vähän semmoista niinku trooper-maista meininkiä. Siis älyttömästi tällä levyllä siis on kaikki biisit. Voisin sanoa, että tämä kuulostaa ihan niinku tyypilliseltä siltä. Niin kuin voisi sanoa, että verokkinen klooni Iron Maidenin 80-luvun levyille, mutta taas toisaalta ei niinkään täysin, mutta joo, sori, vähän on tuo hengitys. Niin esimerkiksi Evil Eye on niin semmoinen kappale, joka heti ensimmäisenä, niin kuin, että mitä helvettiä. Että jos tuossa tehtiin joskus 80-luvulla, niin tämähän olisi heavy metallisen, tämähän olisi jumalisti, tämähän olisi lyönyt niin kuin itsensä niin kuin läpi, jos vaan suurelle yleisölle. Nytkinhän tämä saattaa olla, että tämä suuri yleisö löytää, tai sitten ei. Kanadastahan tämä on, ja täytyy todeta, että nyt tässä on monena hetkenä tänä vuonna, kun on aloittanut tämä ja kun sattuu olemaan. Onhan niitä tullut jo tällekin vuodelle paljon levyjä, mutta minä olen taas keskittynyt näihin tämmöisiin vähän erilaisiin. Ei niinkään marginaalisesti niin isoihin bändeihin, niin kuin varmaan mitä nyt on kuunnellut noita chileläisiä ja venäläistä ja puolalaista ja onpa siellä joukossa taittaa olla jopa japanilaistakin, niin Kanadahan nyt ei ole mikään niin kuin pikkumaa tai siis silleen, että, mutta kuitenkin musiikkimaana niin varmasti vielä niin kuin jenkeille ja tälleen niin pienemmässä mittakaavassa. Tietenkin kun tämä on NBP Open, tai se New Heavy Metal, mikä se on se, luotu silloin aika New Wave Heavy Metal, se ryhmä, niin tämähän on niin kuin niillä YouTubessa koko levy saatavina jo, jotka on niin kuin keskittynyt tälle Power Metal, Thrash Metal, Speed Metal lajille, niin NVPHP, mikä helvetti se oli, niin tämä on niiden YouTube-kanavalla kokonaisuudessaan tämä levy.
Ja siis tämä on just semmoista speed power metalli rynkytystä. Rituaali esimerkiksi toinen biisi, 3 minuuttia 40. Siis aivan sopivat biisit ja tosin niin kuin Summoner, kaikki niin kuin Ritual on ihan kiva, riffit on siinä ja sitten Summoner Maule itsessään. Kaikki on semmoisia koukuttavia, mutta tämä Evil Aino on ykkösbiisi on ehdottomasti paras biisi. Red Son ja Svartvoman, kaikki vähän Walter Time, Mark of the Dead ja viimeinen biisi We Ride, eli kaikki on vähän tyyliin, jos tiedätte Conan Barbarin. Red Sonjahan on Conan Barbari kolmonen, muistaakseni. Kaikki on vähän tämmöistä taisteluhenkistä. Miten se nyt sanoisi? Semmoista tyypillistä Iron Maiden estetiikkaa. En osaa sitä paremmin sanoa. Tässä on Iron Maiden estetiikkaa. Ja levyn pituuskin on 38 minuuttia 27. Levyä ei ole pilattu nyt sillä helvetin pitkäksi tehtynä. Tosin kyllä tästä löytyy sitten semmosiakin puolia, että välillä niin kuin alkaa jo pitkästyttämään tai pitkästyttääkin, mutta ihan helkutin hyvä Iron Maidenin klooni. Periaatteessa 80, mennään tässä musiikkityylissä, mennään 80-luvulle reippaasti. Puhutaanko 90-luvusta? Ehkäpä jos siitä. Mutta Svartvoman sanat jo sanoo, että tämmöinen rettotaistelu, vähän niin kuin biisit kuvaa tämmöistä taistelutematiikkaa. Mutta kyllähän tämä nyt kuuntelussa oli. Ja koska minä en ole nyt tänä vuonna vielä tämmöisiä hirveän kansainvälisesti isompia bändejä päässyt arvostelemaan, ja sitten lähestulkoon on ollut niin kuin laji kuin laji, mutta kyllä minä sanon, että tälle levylle niin 3/5. Kyllä. Levyn nimi on Maule ja bändin nimi on Maule. 3/5 Kanadasta. Muuta minä nyt en tässä välissä osaa sanoa. Mutta palataan asiaan. Jos tämmönen musiikki, jos nappaa tämmönen meidänimainen, ja miksei nappaisi, kyllähän tämä on tosi miellyttävä biisi. Siis kyllä käsken teidän ehdottomasti, jos haluatte kuulla tämän, ja mistä, jos ei tule tästä minun selityksestä taas mitään selvää saa, niin kuunnelkaa se Evil Eyes. Evil Eye. Maule ja Evil Eye. Siitä se huomaa, että minkälaista tämä musiikki on. Lähestulkoon koko levy on samanlaista. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ehkä nyt sitten lopetan tältä erää.